Hei, iloista päivää. Tervetuloa kanssani Amos Rexiin, Helsingin ytimeen, juuri avattuun taidemuseoon, jonka isä on Amos Andersson, kulttuurin, taiteen, tieteiden ystävä ja liikemies. Aloitamme hengityksellä. Hengitä rauhallisesti sisään ja ulos. Liikkeen nimi on kävellen ja katsellen. Viritetään silmät myös katsomista varten. Olemme tulleet katselemaan tänne taidetta. Täällä on Team Lab-nimisen taiteilijaryhmän taidenäyttely. Lähdetään kävelemään. Tule mukaani. Team Lab on 500-henkinen monialainen taiteilijaryhmä, joka on tuottanut hyvin uudenaikaista taidetta, jossa yhdistyy digitaalisuus, erilaiset värimaailmat ja monenlaista arkkitehtuuria ja uuden tilan hallintaa. Team Lab kutsuu uudenlaiseen todellisuuteen, niin kuin tämä Amos Rexkin, joka haluaa, että me ihmiset tapaamme toisiamme ja viihdymme taiteen äärellä yhdessä. Katsellaan me nyt kuitenkin mielikuvituksissamme taidetta. Katsotaan sitä taidetta, joka ympäröi meitä joka puolella. Ylhäällä, alhaalla, sivulla, ihan joka paikassa. Katso välillä myöskin eteesi. Jatketaan katsomista. Ylös, alas, sivulle ja toiselle sivulle. Samalla kun kävellään, viritetään vielä vähän niitä silmiä katsomaan ystävällisin silmin, mitä kaikkea kaunista ympärillä näkyy. Voit kutsua mukaan myös muistosi. Löytyykö muistoistasi joku sinulle hyvin merkityksellinen taideteos, joka saa myöskin mukavia, voimaa tuottavia muistoja aikaan, kun sitä muistelet? Hyvä. Ja pysähdytään vielä hetkeksi niiden muistojen ääriin. Hengitetään syvään sisään ja ulos. Hyvä, ja lopuksi hiukan vielä venytellään. Vie jalka eteen, kantapää edellä, taivuta eteenpäin ja venytä niitä polven koukista ja lihaksia. Ja sinä voit tehdä tämän myös istuen tai niin, että otat tuen jostakin lähellä olevastasi. Ja sitten toinen jalka vielä. Kanta eteen, varpaat kattoon, selkä suorana, taivuta eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia seurastasi ja oikein iloista ja mukavaa päivää. Hei!